Seppo Taalasmaa. Elina ei saa minkäänlaista vihiä mun pikku harrastustoimistastani. Pulla, Kari, Elina. Seppo hei. Tapaa sun! Mulla kisseliä. Ettis yhtään häpeä. No en. Mikäs niin? Älä sinne selittele, sä oot jäänyt kiinni jo! Kyllä. Ja hyvää pulloa. Sanni, pomoja. Ai selveti helveti! Perunamuusia. Makkarasoppa. Chilestä. Hei, lata, nyt noin! Ja punainen, sehän on rakkauden väri. Mitä helvetti? Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. No eihän tosta kabineesta mitään haittaa mun huoneessa. No ei kai.